jossain kaukana altain vuorten takana asuu Marduusi ja paimitolas kansa. Ja joka vuosi kevätmarkkinoilla kaikki Marduusien kulttuissa tervataan. Joo, että miksi? No tietysti siksi, että se tuo elinomaisen kalastus ja metsätys onneen. Marduusi ja markkinoilla kulttuissa tervataan. Marduusi ja markkinoilla takkuturki pesataan. Missä irritti, sä irritti, sä irritti josta? Anna suti, nyt se alkaa, anna suti petrusta. Pois, pois, hännusta, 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 pois, pois, hännusta, terva koko kirjusta. Pois, pois, hännusta, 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 pois, pois, hännusta, terva koko kirjusta. Kiri, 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 kiekko, kiri, kiekko, kiri, kiekko. Kiri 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 tappa kiri tappa kiri ta. Kiri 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 tappa kiri tappa kiri ta. Kiri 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 tappa kiri tappa kiri ta. Hyvä kala on, niin anna pakki ahventa, sekä sinulla hirven kaato altain vuorten laksossa. Kulkukissa tahtuu turkki pitkä häntä tervataan, Marduusi ja markkinoilla joka vuosi kirjastaan. Pois, pois, hännusta, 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 pois, pois, hännusta, terva koko kirjusta. Yeah!
yhden kakkopalan mielessä. A little bit slower.
That's the one I can translate. It goes like this. Think. We'll be right back.
Jatkakaa harjoituksia. Okay, let's go on. Yeah.
Katkin taas jotain.